Tervehdys. Mikä olikaan Britannian kansallislaulu? God save the king. Monia uusia asioita joudumme opettelemaan totutusta poikkeavasti nyt, kun kuningatar Elisabetin pitkä valtakausi on päättynyt. Muistetaanpa sekin, että Elisabet astui valtaan samana vuonna kuin Armi Kuusela ryhtyi Miss Universumiksi, joten kyllä tässä melkoinen ihmisikä on taitettu nyt, kun 73-vuotias kuningas Karl III, siis Charles III, aloittaa vihdoin työelämässä. Tästä kuninkaan nimestä on jonkun verran käyty keskustelua, ja totuushan on, että suomen kielen lautakunta linjasi vuonna 2002, että uusia kuninkaallisten nimiä ei enää suomenneta. Ja muistamme, että myös Elisabet oli suomennos, sillä alkukielellä hänen nimessään on Z ja H, joita suomenkielisessä nimessä Elisabet ei ollut. Hiukan tuo suomen kielen lautakunnan linjaus oli tosi jälkijättöinen, sillä muistamme hyvin, että Espanjaa hallitsi jo 70-luvun puolta lähtien kuningas Juan Carlos, eikä suinkaan Juhana Kaarle, kuten oikein olisi ollut. Kuningattaren viimeiseksi työtehtäväksi jäi uuden pääministerin tapaaminen. Ja tiedätte jo varmaan, miksi Turussa on oltu Britannian uudesta pääministeristä Liz Trussista hyvinkin innoissaan. Ja tietysti siksi, että kylmääkin Truss. Politiikan seuraajalle on jatkossakin luvassa vaahtokarkkeja ja samppaniaa, kun energiakeskustelu jatkuu niin eduskunnassa kuin Euroopassakin. Ja jatkuu varmaan koko syksyn. Eihän tässä muu oikeastaan enää auta kuin toivoa, että tulisi oikean surkea talvi. Mieluiten semmoinen puolen vuoden marraskuu tai lokakuu, että tulisi paljon sadetta, tulisi paljon tuulta, mutta olisi silti sillä tavalla leutoa, että lämmintä piisaisi vähän niin kuin luonnostaan. Ja sitten jos jonain lisätoiveena saa vielä toivoa, niin Olkiluoto 3 olisi kiva yllätys. Jos nyt haluaa välttämättä jälkiviisautta harrastaa, niin eiköhän se kaikkein suurin jälkiviisauden laji ole kuitenkin siinä, että miksi ihmeessä Fortumille ei myönnetty Loviisan tyhjälle tontille ydinvoimalupaa, nimittäin nyt ne rahat olisi siellä Loviisassa eikä jossain Saksassa. Et vähitellen tässä rupeaa Fortumin pienomistajakin miettimään, että kannattaisiko pikkuhiljaa ruveta harjoittamaan sitä omistajaohjausta täälläkin. Ruotsissa, rakkaassa läntisessä naapurimaassa, me pidetään sunnuntaina valtiopäivävaalit. Ja vähän vaikea kuvitella, mitä jännittämistä niissä nyt on, kun pääministeriksi tulee taas kuitenkin joku Andersson, Kristensson tai Åkesson. Se nyt hiukan huvittaa tietysti tuo ruotsalaisten suorastaan hellyttävä halu puhua blokkivaaleista, ikään kuin blokkeja olisi kaksi, vaikka niitä tosiasiassa on vähintään 3, ellei enemmänkin. Mutta nähtäväksi jää, kuten kulunut sanonta kuuluu. Ja takaisin Britanniaan, siellä on nimittäin merkittäviä tehtäviä auki nyt, kun Karle, eli Charles kuninkaan kuvia aletaan pikkuhiljaa lyödä myös punnan kolikoihin ja muihinkin kolikoihin, nimittäin kuka on Walesin prinssi? Se homma on nyt auki ja se täytyy oikein erikseen nimetä. Olisiko hyviä ehdokkaita tai haluatteko kenties itse tarjoutua? Varmaan tuonne kaivopuiston lähetystöön voi panna hakemuspapereita vetämään ja ennen kaikkea ehtiikö Catherine Walesin prinsessaksi? Pysykää turvassa.